Kuivaa ihoa hoidetaan perusvoiteen ja voidepesuin. Perusvoidetta levitetään 1-2 kertaa päivässä, ja jos tämä ei riitä, kannattaa vaihtaa voide tai aloittaa lyhyt hydrokortisonivoidekuuri. Mitään yksittäisiä voidesuosituksia ei pystytä antamaan, vaan perusvoide valitaan sen mukaan, mikä tuntuu iholle hyvältä. Yleisesti ottaen ohuille ihoalueille valitaan kevyemmät voiteet ja rasvaisemmat voiteet paksummille ihoalueille. Kuivan ihon pesukertoja ei tarvitse vähentää, vaan kuuma vesi kannattaa vaihtaa viileämpään ja perusvoide kannattaa levittää mahdollisimman nopeasti kostealle iholle, jotta kosteus saadaan sidottua ihoon. Saippua voidaan myös pesujen yhteydessä vaihtaa voiteeseen, jolloin saippuan sijasta pesujen yhteydessä levitetään voide iholle, joka huuhdellaan pois.